Olen Jukka Salmela ja toimin luonnontieteen amanuenssina Lapin maakuntamuseolla. Olen tutkinut sääskiä 20 vuotta ja olen muun muassa kuvannut tieteelle uusia vaaksiaisia ja sienisääskiä. Tällä videolla vastaan 10 minulta eniten kysyttyyn kysymykseen hyttysistä. Pohjois-Suomessa, kuten täällä Lapissa, sääskellä tarkoitetaan puhekielessä hyttystä. Kuitenkin hyttynen on virallinen suomenkielinen nimi sille pistävälle ihmiselle, joka on monissa kielissään moskiitto tai jotain sen tapaista. Hyttyset kuuluvat kaksisiipisiin hyönteisiin eli lahkoon Diptera. Kaikille kaksisiipisille yhteisenä piirteenä on muun muassa yksi siipipari, jotka ovat ikään kuin etusiivet, sillä takasiivet ovat surkastuneet lentoa tasapainottaviksi väristymiksi. Tarkempi luokitus sijoittaa hyttyset osaksi kulikomorffa-ryhmää, johon kuuluu muutamia muita heimoja, kuten surviaissääsket ja mäkärät. Tämän ryhmän heimot ovat pääsääntöisesti vedessä eläviä. Hyttyset muodostavat yhdessä sinkelähyttysten, sammakkohyttysten ja sulkahyttysten kanssa oman yläheimon kulikoiria. Näistä heimoista hyttysten lähin sukulainen on sulkahyttyset, eli niillä on lähin yhteinen kantalaji evoluution historiassa. On arvioitu, että nämä kehityslinjat erkanivat toisistaan noin 200 miljoonaa vuotta sitten. Hyttyset ovat siis oma heimonsa tieteelliseltä nimeltään kulikiideen. Hyttysillä on täydellinen elinkierto, eli muna, toukka, kotelo ja aikuinen. Suomessa elävillä lajeilla munavaihe on yleensä pitkäkestoisin, koska useimmiten talvi vietetään munana. Keväällä lumien sulaessa muodostuu matalia lampareita ja vedenpeittämät munat kuoriutuvat. Toukkavaiheita on 4, eli toukka luo nahkansa 3 kertaa. Neljännen vaiheen toukka sitten tiputtaa toukkanahan pois päältään ja alta paljastuu kotelo eli pupa. Toukkavaihe kestää tavallisesti vajaan kuukauden lämpötilasta riippuen ja kotelovaihe on melko lyhyt, vain muutamia päiviä. Aikuinen kuoriutuu ulos kotelosta veden pintakalvolla, suoristaa siipensä ja on valmis lentämään lähes välittömästi. Koiraat muodostavat parvia ja ne erottavat naaraat niiden lentoäänen perusteella. Koiras ottaa naaraan kiinni ilmassa ja ne asettavat peräpäänsä toisiinsa kiinni. Koiras luovuttaa siittiöt, joiden avulla naara sitten pärjää elämänsä loppuun asti, sillä tavallisesti naaraat parittelevat vain kerran. Lajista riippuen naaraat munivat joko veden pintakalvolle tai maahan ja uusi sukupolvi aloittaa kierron uudelleen. Elinkierroissa on kuitenkin vaihtelua, sillä esimerkiksi kirsihyttynen, kulisetta morsitans voi talvehtia toukkana, horkkahyttyset talvehtivat aikuisina. Vain naaraat imevät verta. Veri on tarpeen sen sisältämien proteiinien vuoksi. Eräät hyttyslajit voivat munia pienen määrän, sanotaan korkeintaan muutamia kymmeniä munia, ilman verta. Veriaterian myötä munien määrä on tyypillisesti noin 200 yhtä munintakertaa kohti. Uusi veriateria mahdollistaa naaraalle useiden, jopa 3 tai 5 muninnan tuottamisen. Esimerkiksi sulkahyttyset munivat vain kerran, joten veriaterian ilmiselvä hyyty on suurempi potentiaali tuottaa jälkeläisiä. Hyttysnaaraat pystyvät aistimaan pieniä hiilidioksidipitoisuuksien eroja, ja tätä ne käyttävät ensisijaisesti uhrin hakemisessa. Lähempänä käytetään apuna myös iholta haihtuvia tuoksuja, kuten oktenolia, maitohappoa ja asetonia. Lisäksi näköaistin avulla hyttyset voivat erottaa liikkeen ja aivan lähietäisyydellä myös vesihöyryn ja lämpötilan. Iholle päästyä naaras tunnustelee sopivaa pistoskohtaa imukärsän kärjessä olevien lämpöä aistivien tuntuelinten avulla. Veriateriointi voi sitten alkaa. Imukärsä on melko monimutkainen rakenne, joka koostuu erilaisista suuosista. Siellä on itse asiassa 2 erilaista putkea ja 4 terää. Nämä osat muodostavat kimpun, joka työntyy ihoon yhtenä kokonaisuutena. Putkista ylempi eli ylähuuli imee veren hyttysen keskisuoleen ja alempi putkista erittää sylkeä, joka estää veren hyytymisen. Hyttysen erittämä sylki onkin syy veriaterian jälkeiseen paukamien nousuun, punoitukseen ja kutiamiseen. Veren imemisestä vastuussa ovat 2 pumppua, jotka sijaitsevat hyttysen päässä. Muninta oikeaan osoitteeseen on tärkeää, muutenhan vaarana on, että kaikki edeltävä vaiva on hukkaan heitettyä.
Lajit, jotka munivat veden pintakalvolle, voivat veden pinnalla kemiallisesti aistia, onko alapuolella kaloja tai petohyönteisiä. Hieman samaan tyyliin lintuhyttynen, Culex pipiens, aistii hiilidioksidin ja metaanin, jotka toimivat korvikemittoina vesialtaan rehevyydestä ja osoittavat soveltuvuutta toukkien kehitykselle. Sulamisvesi ja tulvahyttyset munivat kosteaan maahan, eivät veteen. Takaruumiin kahdeksannen jaukkeen alapuolella on tuntoelin, jonka avulla naaras voi aistia maaperän rakennetta. Munintapaikan valintaan vaikuttavat todennäköisesti paljon myös kemialliset viestit, jotka kertovat, onko paikalla vettä seuraavana keväänä tai tulvan koittaessa. Lisäksi sulamisvesihyttyset käyttävät apuna näköaistia ja auringonpaistetta. Nimittäin arktinen hyttyslaji Oclerotatus nigripes munii lähelle vettä paljaalle maalle tai sammaleelle, ja sen suosimmat munintapaikat ovat tuulelta suojassa olevia penkkoja, joihin aurinko paistaa keskipäivän aikaan. Nämä munintapaikat ovat siten niitä, jotka ensimmäisenä sulavat keväällä ja joiden vettä aurinko lämmittää, vaikka lampare olisi vielä osittain jäässä. Kyllä, useat eri seikat tukevat tällaista havaintoa. Mukaan luettuna luonnossa liikkujen omakohtaiset kokemukset. Lapissa on tyypillistä, että lunta kertyy talven aikana paljon ja se sulaa loppukeväällä nopeasti ikään kuin rysäyksellä. Tämän seurauksena maastossa on yhtä aikaa alkava kasvukausi eli suhteellisen lämmintä ilmaa sekä runsaasti matalia lampareita eli sulamisvesihyttysille otolliset olosuhteet. Etelämpänä ilmasto on erilainen. Esimerkiksi kesäaikainen haihdunta on suurempi kuin valunta. Mahdolliset lampareet siis kuivuvat herkemmin kuin pohjoisessa. On lisäksi mahdollista, että porot tarjoavat hyvän veriresurssin hyttysille, eli tämäkin seikka saattaa selittää pohjoisen suuria hyttysmääriä. Tässä yhteydessä on sanottava, että voi hyttysiä etelässäkin olla joskus erittäin runsaasti, mutta tällöin kyse on tulvahyttysistä. Näitä on joskus tolkuttoman paljon Daaljoen alueella Ruotsissa, ja tämä lienee ainoa alue Pohjoismaissa, jossa hyttysiä myös aktiivisesti hävitetään. Kyllä voi, mutta yleisesti ottaen melko karkealla tavalla. Periaatteessa ennustuksen voi tehdä nojatuolista, katsomalla parin edeltävän talven ja kesän sademääriä ja niiden poikkeavia keskiarvoista. Varsinkin mikäli edeltävän talven sadanta on suuri, eli jos on paljon lunta, on yleensä myös paljon hyttysiä. Kuitenkin alkukesän poikkeuksellisen kuuma ja kuiva sää voi kuivattaa lammikoita ja samalla leikata hyttysten määriä. Suomessa hyttysten runsautta ei tieteellisesti seurata eikä myöskään ole yhtä numeerista arvoa, jonka perusteella voisi arvioida runsautta. Hyttysten seuranta olisi tarpeen, jotta tiedettäisiin, miten lajisto muuttuu ilmastonmuutoksen seurauksena. Suomeen voi levitä myös uusia lajeja, jotka voivat levittää esimerkiksi länsinillivirusta. Maailmassa tunnettujen hyttyslajien määrä on noin 3600. Suomesta on havaittu 43 lajia, joista muutamat vasta viime vuosina. Suomen tavallisin hyttynen on Oclerotatus communis, joka on tavallinen ja runsas lähes kaikkialla. Monilla lajeilla on melko laaja levinneisyys, eräät esiintyvät pelkästään maan eteläisissä tai pohjoisissa osissa. Hyttyset ovat useiden tautien vektoreita, eli ne eivät itse ole vaarallisia, vaan kuljettavat mukanaan ja siirtävät isännästä toiseen bakteereita, alkueläimiä tai viruksia. Ihmisen kannalta vaarallisin ja eniten kuolleisuutta aiheuttava on malaria, jonka aiheuttaa Plasmodium veriloisia. Malaria ei enää tavata Suomessa niin sanotusti kotoperäisenä, sillä tauti on täältä hävinnyt noin 100 vuotta sitten. Yleisin hyttyslevitteinen tauti Suomessa lienee inkoon tauti, jonka aiheuttaa Kalifornia seroryhmän virus. Taudin oireet ovat kuume, pahoinvointi, niskan jäykkyys ja päänsärky. Tavallisesti oireet eivät vaadi sairaalahoitoa. Hieman vakavampi virustauti voi olla Pukostan tauti, joka esiintyy Suomessa, Ruotsissa ja Venäjä-Karjalassa. Taudin toinen nimi on nivelrokko ja se voi aiheuttaa pitkäkestoisia niveloireita. Lisäksi täytyy mainita bakteeritauti jänisrutto, jonka voi hyttysten lisäksi saada muiden vertaimevien hyönteisten hengityksen kautta tai juomavedestä. Oireita voi olla kuumeilu, haavat hyönteisten pistoskohdissa ja imusalvokkeiden turpoaminen.
Kaikesta huolimatta hyttyset ovat osa pohjoista luontoa, pidimme niistä tai emme. Suomessa olemme siinä mielessä hyvässä asemassa, että täällä hyttyset eivät levitä erityisen vaarallisia tauteja. Kannattaa siis pukeutua oikein, käyttää hyttyshuppua, hanskoja, tarvittaessa myös hyttyskarkotteita ja mennä ulos nauttimaan luonnosta, hyttysistä, mäkäristä tai muista ikävistä otuksista välittämättä. Kirjoita ja kerro alle kommentteihin, kuinka hyttyset ovat vaikuttaneet sinun elämääsi, näkemiin, kuulemiin ja